Oikein hienoa perjantaita kaikille Inter TV:n katselijoille ja tervetuloa seuraamaan suoraa ottelulähetystä Turun Halliderbystä, jossa vastakkain on FC Inter sekä sitten vierasjoukkue Turun Palloseura. TPS Inter nyt ei ole hetken samalla sarjatasolla pelannut, mutta kuitenkin on kiva, että näitä derbyjä jaksetaan järjestää. Ja aika lailla ykkösillä molemmat joukkueet lähtee liikenteeseen. Tietty olisi Hyyryn ollut kiva nähdä kentällä avauksessa asti. Sitä ei tänään saada katsella. TPS pelaa tänään kokonaan keltaisissa ja heidän kokoonpanonsa on seuraavanlainen maalissa. 12 Porin lahja Oskari Forsman. Puolustuslinja vasemmalta Kinnunen, Liespuu, Tenho, Rähmönen, keskikentän pohjalla Blomqvist, Koljonen, siinä yläpuolella juuri sopimuksen TPS:n kanssa tehnyt Virtanen ja sitten hyökkäyskolmikko vasemmalta Sjöruus, Jakonen, Mettälä. FC Inter tänään maalissa. Lehtovaara puolustuslinjan vasemmalta, Belica, Show, Obilor, Aho, keskentän pohjalla, Manström, Nyman, kymppi paikalla, Kiiknan Bojuu, vasen laitalinkki, Henri Lehtonen, oikea laitalinkki, Solomon Dua, ja kärjessä Benjamin Chelman. Näillä askelmerkeillä lähdetään tänään liikenteeseen. Toivotaan, että kaikki skulaa tämän lähetyksen osalta. Sitä ikinä tiiä ollaan haasteellisissa olosuhteissa aina täällä Javenture-areenalla. Tarkoitus on kuitenkin palvella futis-ihmisiä ja sitä me pyrimme tässä tekemään. Ottelun tuomarina on tänään Mattias Jestranius ja hänen apunaan toimii avustajan ehdottominen Iiro Heino sekä Jere Wikström. Palautetta lähetyksestä voi pistää, kunhan se ei ole mitään perus futisforum palautetta, vaan rakentavaa sellaista, niin esimerkiksi Twitterissä Monskafin tai sitten FF2 jommankumman seuran topingiin. Kyllä niitä tulee jossain vaiheessa matsin aikana seurattua. Rakentavan palautteeseen reagoidaan. Inter tietysti tutustui tänään tuossa sinimusta raidallisessa puserossaan. Myös Henrik Moisander saapuu paikalle. Hänellä oli joku kertonut, että tänään on peli. Ei vaan, Henkalla oli vähän kiireitä, Jukka aloittaa. Sinällään hauskaa tosissaan, että entiset TPS-maalivahdit Lehtovaara, Moisander nykyään Interin maalilla. Myös TPS-maalivahti Forsman on todella, todella hyvä tekijä. Oli selkeästi viime kaudella ykkösen paras veska. Tepsin onneksi jäi Turkuun. Oikeastaan Forsmanissa ei ole muuta vikaa kuin porilaisuus. Senkin hyväksyy kyllä tässä vaiheessa. Hyyrynen puristelee päätään, kun meikäläinen selostaa matsia. Se ei tiedä, minkä takia mä puhun tässä vieressä. Ei mitään. Pistetään matsi käyntiin ja se lähtee. Näin TPS aloittaa. Välittömästi lähdetään vasemmalta hakemaan pitkällä pallolla. Sjöruusia. Se menee aina yli asti. Inter rajaheitto. Pitkä avaus kohti Duahe, ja Duah loukkaa pikkuisen päätään ja pitelemään, ja sitä on sittenkin heti kunnossa. TPS avaa rauhassa. Liespuu. Sjöruus yrittää jatkaa, ei pysty. Aho välissä, Aho nostaa. Knaboju ja Sjöruus kaksin kamppailussa. Knaboju saa kimpussa vielä Kinnusenkin, pitää pallon hienosti kentän puolella. Lähtee ohittaa heittämällä Sjöruusin palloa keskelle. Chelmanilla on paikka ja pallo on ensimmäistä kertaa tänään maalissa. Maalin tekijänä
on Benjamin Chelman Geek Nabo Jun hyvästä esityössä siinä. Nuorukainen pistää pallon reppuun ja peli on 1-0. Ottelun toinen peliminuutti. Ensin Joni Aholta hyvä katko pallo Knabojulle. Knaboju taistelee laidallaan, menee ylös keskustaan ja Chelman 1-0. Obilorin syöttöyritys on luokattu, se menee suoraan avustavalla erotuomarille Iiro Heinolle. Jakosta haetaan Obilor. Työntää Jakosta selästä, mutta erotuomari ei vielä sitä vapaa potkua. Lehtovaara lähtee pitkällä. Knaboju on korkealla. Kakkospallonhoitaja Blomqvist. Blomqvist edelleen, sitten Nyman. Nyman vastaan kolme TPS-pelaajaa. Blomqvist kaivaa hienosti pallon TPS:lle Jakonen. Jakonen ampuu päin Obilorin päätä ja TPS rajaheitto. Lehtonen, FC Inter kapteeni. Nousee ja syöttö on hieman huono. TPS-kapteeni Sami Rähmönen selvittää. Mettälä takaisin Rähmöselle. Rähmösen syöttö on huono. Hienosti kaivaa kuitenkin keskentän pohjalla. Koljonen pelivälineen takaisin TPS. Nyt TPS pääsee myös rauhoittamaan. Dua taistelee pallosta keskialueella, häntä rikotaan ja näin ottelun ensimmäinen vapaa potku tulee FC Interille, kun ottelu on pelattu 4 minuuttia. Ottelu käydään siis Javenture Areenalla ja toimii samalla myös valmistavana matsina CAP-kierroksen ensi viikolla. Inter matkustaa CAPissa Ahvenanmaalle lauantaina. TPS puolestaan pelaa oman CAP-matsinsa sunnuntaina. Tampere Unitedia vastaa. Kyseisen ottelun näkee myös Tampere Unitedin YouTube-kanavalta, kun Knabojuuta rikotaan ja Interin toinen vapaa potku. Tulee TPS vahvasti oikealta laidalta Mettälä. Ei pääse ohi Henri Lehtosesta. Lehtonen keskeen. Ja Nyman. Malmström takaisin Nymanille. Inter rauhoittaa Joni Aho. Ahon pitkä diagonaalipallo menee suoraan Sami Rähmöselle, jonka jälkeen TPS pääsee rakentelemaan. Blomqvist. Kinnunen pääsee ensimmäisenä kakkospalloon. Liespuu ja pallo yli rajan. Malmström vaihtaa puolta. Vaihtaa sitä puolta niin kauas, että siellä ei ole kukaan muu kuin Sami Rähmönen. Tenho, Liespuu. Tenho laitaan Rähmöselle. Blomqvistin pystysyötöllä Virtaselle, Virtasen jatkoon. Nyt tulee TPS vahvasti. Mettälä taistelee. Mettälä vedetään nurin. Tästä ei tule vapaa potkua. Vahvaa tekemistä oli siinä Yläneen Kirin kasvatilta Ilari Mettälältä.
Mettälä ja Virtanen on ykkösellä Rähmiselle. Rähminen lähtee keskittämään. Nyt on hyvä pallo. Sjörus pääsee puskemaan. Puskee kuitenkin laitaan eikä kohti maalia. Blomqvist. Blomqvist ampuja. Loistava. On laukaus, mutta hyvä on myös torjunta. Jukka Lehtovaaralta. Siinä Jukka Lehtovaara hakee nätisti takakulmasta tuon Blomqvistin laukauksen. Tilannehän lähti siitä, kun Jestranius näytti hyötynäkökohtaa TPS:lle. Ja sitten ottelun ensimmäinen puhuttelu on tosiasia, kun Gnabo Juuta rikotaan. Tosissaan tuo äsken TPS:n tilanne tulee tästä vasemmalta laidalta. Hyvin pelattu tilanne, jossa Inter rikkoo. Jestranius näyttää hyötyä. Blomqvist pääsee ampumaan. Blomqvist pääsee ampumaan. Lehtoara hakee sen alakulmasta. Ja peli pysyy yhdessä nollassa. So, Gnabry jatkaa ykkösellä suoraan Forsmanille asti. Tenhon kautta lähtee tällä kertaa TPS avaamaan. Blomqvist Forsmanille. Liespuu. Kinnunen nostaa ykkösellä kohti Sjörus. Ja tämä tilanne ei ole paitsi jo Sjörus. Ja Aho kilpajuoksussa. Sjörus saa pidettyä pallon kentällä. Pitää Aho puolustaa häntä. Sitten tulee Solomon Duahjee saamaan. Sjörus selvittää siitäkin pallon boksiin Virtaselle. Tämä välissä on Fate Friday Obilor. Siinä yrittää Jakonen näyttävää kantapääkikkaa. Ahtala on TPS:n pelaaminen. Chelman katkoon. Gnabry edelleen pallon kanssa. Lähtee surffaamaan keskustaan. Löytää sieltä Nymanin. Nopeasti liikutan pallon vasempaan laitaan. Exxon Pelitsalle. Nyman, vaan tietystikin Lehtonen takaisin Pelitsalle. Pistä Aho pallo Lehtovaaraan. Lehtovaara ykkösellä soulee. Obilor käy hieman kuumana omilleen. Puolen vaihto. Aho vastaan Sjörus. Aho pelaa Manströmille. Manström tulee oikein pelaa hyvin taustalta nousselle Aholle. Aho suoraan päin koljosta. Uusi yritys Manström. Manström vaihtaa puolta. Siellä on Exxon Pelica. Makedonialais laitapakki. Viime kaudella tuli Interin. Toista kauttaan sinimustien paidassa. Gnabry harhauttelee. Näkee parhaaksen syöttää vasempaan laitaan. Pelica lähtee haastamaan. Obilorilla on tilaa ja aikaa. Nyt lähtee laukaus. Se menee suoraan haarukkaan. Field goal. Obilor ilmeisesti luottaa paljon tuohon potkutehniikkaan, sillä tämä on jo kolmas peli Javentura putken, kun hän lähtee kokeilemaan, kun keskellä on tilaa. Tietty osuessaan tulee kyllä olemaan kauden hienoimpia maaleja. Nyt sitten Aho Sjörusin selässä ja siitä vapaa potku TPS:lle. Jestranius ja Virtanen halailevat siellä toisiaan. Jani Virtanen tulee ehdottomasti olemaan ykkösen parhaimpia pelaajia tulevalla kaudella kunnossa pysyessään. Miehellä on huikea tatsi pallon, hyvä peliäly, oli TPS:lle tärkeä kiinnitys taistelussa noususta. Veikkaus liikaa, kun Henri Lehtonen käy viemässä karkin pois Tenholta. Nyman. Aho olisi joutunut hidastamaan. Aho vastaan Sjörus. Keskustaa Manströmille. Jälleen Aho alas. Nyman. Nopeasti liikkuu pallo Inter-pelaajilla ja TPS:n pressi on vain näennäistä, jotenka siitä on helppo pelata lävitse.
Tuo näyttää kädeltä, sitä se myös on myös Jestraniuksen mielestä, ja näin ollen Interin neljäs vapaa potku. 11,5 minuuttia on peli kellossa Javentura-areenalla. Yleisöä on ihan mukavasti paikan päällä katsomassa perjantain arkihalliderbyä. Chelman vedetään nurin Liespuun toimesta. Ja nyt saa Inter saa vaarallista paikasta vapaa potkun. Toki siis Javentura-areenalla kaikki paikat ovat vaarallisia sillä HIFKiä vastaan. Aho potkaisi omalta kenttäpuolelta vaparin suoraan sisään. Pallon takana Inter-ikoni Henri Lehtonen. Pelannut kauemmin Interissä, mitä Chelman on elänyt. Kertonee aika paljon miehen uskollisuudesta sinimustille. Ja Obilorilla pientä pystypainia maali edustalla. Lehtonen keskittää, Gnaboyu puskee Forsmanilla. Helppo työ torjua tämä puskuyritys. Virtanen jatkaa ykkösellä suoraan Belizalle, Malmström alas, Obilor. Nyman. Malmströmille, Aho menee oikealla. Aho kohti Chelmania, pallo lopulta Chelmanin kautta ylipäädystä ja TPS maalipotku. So, Malmström. Gnaboyu takaisin Malmströmiä kohti. Väliin pääsee Virtanen. Virtanen pelaa hienosti Sjöruusille. Sjöruusi haltuunotto pysäyttää hyökkäyksen hetkeksi. Sitten Jakonen lähtee laukaus. Onpa hyvä veto. Niin on TPS:llä todella hyvä paikka tasoittaa tämä ottelu. Jakonen pelaa hienosti viereen Virtaselle, mutta Virtasen laukaus ei aivan maaliin mene. Gnaboyu ykkösessä, sitten Dua häviää kakkosen puolesta, Blomqvist, Aho. Gnaboyu, hänen syöttö menee suoraan Tenholle, Tenho saa kimppuun, saa Solomon Duahin. Koolionen vasempaan laitaan Kinnuselle, Kinnunen aina maali vaatii Forsmanille asti. Sou, Aho ja alas maalivahti Lehtovaara ja nyt siinä Soula ja Gnaboyulla jonkun näköinen pieni keskustelutuokio menossa.
Jukka Lehtovaara takaisin Obilorille. Obilor avaa suoraan päin TPS-pelaaja Blomqvistia. Manström Aholle. Jälleen Manström. Vähän mielenkiintoinen kokeilu Manström pelaa tuossa keskentän pohjalla. Rakentaa peliä. Niin kuin kasi pelaajana. Aho. Sjöruus katkon ja Inter rajaheitto. Shown puolen vaihto Belicalle. Lehtonen. Dua lähtee haastamaan keskustaan. Tää Knabojou. Manström, Belica on menossa, sinne Manström yrittää palloa toimittaa, Rähmönen katkaisee, ei torju. Kinnunen pelaa Sjöruusille, Dua tulee hienosti väliin, mutta Virtanen tuplaa. Dua palloa alas kohti Souta, rauhassa Inter pystyy purkamaan tilanteen. Nyman avaa laitan Belicalle. Mettälä häiritsee Belicaa. Sitten tulee Obilor suoraan Mettälän takaraivaan. Nyt on muuten Lehtosen jalka todella vaarallisesti ylhäällä. Tähän ei Estranius puutu. Melkein olisi voinut epäsuoraan vapapotkun tuosta viheltää. Sou selkää. Sitten Gelman on läpi. Lähtee ampumaan. Ja Forsman torjuu. Inter tekee vaikeaksi TPS:n pelin avaamisen. Tiukkaa prässiä. Tenho lähtee roiskaisemaan suoran Belican päähän. Manström. Obilor yrittää hakea Belicaa. Mettälä on välissä. Sen jälkeen Obilor suojaa siitä Interille rajaheiton. 20. peliminuutti menossa. Inter johtaa 1-0 tuolla toisen minuutin maalilla, jonka teki Benjamin Gelman syöttäjänä. Oli Geek Naboju. Benjamin Gelmanista semmoinen tieto myös teille kaikille Interhenkisille. Ensi viikon keskiviikkona kello 18:00. Benjamin Gelman on Inter TV Livessä. Tuolloin tunnin ajan Gelman vastailee Twitterissä ja Facebookissa esitettyihin kysymyksiin. Eli ei muuta kuin kysymyksiä miettimään ja valmistautumaan siihen. Tämä olisi tosissaan ensi viikon keskiviikkona kello 18:00. Knabojou lähtee yrittämään Rähmösen ohi, mutta Rähmönen hoitaa tilanteen tyylikkäästi ja saa vielä joukkueelle rajaheiton. Loistavasti katkaisee Sjöruus tämän Soun syöttöyrityksen. Sjöruus tulee aivan rauhassa, saa tulla boksiin asti. Nyt on Sjöruusilla paikka. Ampuu, mutta Sou paikkaa virheensä. Sitten mennään toiseen päähän lujaan. Solomon Dua. Dua ottaa vauhdin pois. Lähtee leikkaamaan keskustaan. Lehtonen zombailee pallon kanssa. Pelaa sen vasempaan laitaan. Gignabojou. Knabojou vastaan TPS-ikoni Rähmönen. Knabojou lähtee ohittamaan, yrittää keskittää. Rähmönen
välissä ja siitä tulee kulma potku. Se on Interin ensimmäinen tähän otteluun. Käydään katsomassa tuo Sjöruusin tilanne vielä tuossa. Näette kuinka Sjörus lähtee ampumaan pikkuisen liian myöhään ja Sou ehtii eteen. Hieno katko oli tietysti nuorukaiselta. Hyvä ajo. Pikkuisen aikaisemmin kun olisi vetänyt liikkuvat taakse ja pallon takakulmaan. Sen jälkeen olisi voinut harjoitella näitä Hyyryseltä tuttuja kulmalipputuuletuksia. Lehtonen antaa kulmaan, se menee suoraan Blomqvistin päähän, Nyman. Nyman toimittaa palloa maalille, Show pääsee puskemaan, mutta puske on täysin osoitteeton. Nyt siellä vähän hermoillaan TPS:n puolustuspäässä, mutta Forsman selvittää. Virtanen vastaa Malmström. Malmström vetää Virtasen nurin ja siitä vapaa potku TPS:lle. Liespuu alas maalivahti Forsmanille. Sjöruus. Sitten haetaan Kinnusta vasemmalta laidalta. Kinnunen ei saa pidettyä palloa kentällä. Jatketaan Interin rajaheitolla. Puolestaan Nyman rikkoo. Ja Estranius haluaa jututtaa Nymania. Nyt siinä kuvissa näkyy myös raumalaislähtöinen avustava erotuomari Iiro Heino. Ymmärsi muuttaa Satakunnasta sentään Turkuun. TPS toimittaa palloa maalille. Sjöruus saa kimpunsa Duahin, pelaa alas Rähmöselle. Rähmönen. Pitkä avaus. Vasempaan laitaan Belitsa, nousee korkeimmalle sitten Nyman. Lehtonen hienosti puolustaa Mettälä tilanteessa Koljosen apuna. Kinnunen. Knavoju työntää pikkusen Kinnusta. Kinnunen selviää tilanteesta heittämällä. Liespuu. Kolonen oikeaan laitaan. Rähmönen on siellä. Rähmönen lähtee kohti Intermaalia, keskittää. Se menee suoraan Soun päähän. Sitten Kinnunen. Kinnunen syöttö Jaakoselle. Jaakonen jatkaa. Virtanen vähän on huono ensimmäinen tatsi ja Inter selvittää. Jukka Letvaaran korkea avaus kohti Chelmania. Liespuu hoitaa. Sen jälkeen sitten Tenhoa rikotaan. Interille 7. vapaapotku. Tästä suunnasta ollaan montaa mieltä. Mm.
Lehtonen jatkaa ykkösellä Duahille. Dua takaisin Lehtoselle, sitten Chelman, Lehtonen edelleen. Rauhoittaa Nyman. Nyman oikea laitaan Aholle. Naboju tulee paitsiosta tilanteeseen. Liespuu palloa pystyyn kohti Kinnusta. Kinnunen ehti sen ensimmäisenä keskittää ykkösestä ja Sou pudottaa tyylikkäästi Jukka Lehtovaaralle. Lehtovaara lähtee nopealla heitolla, vaan kohti Knabojuuta. Knaboju ei saa palloa haltuun Sjöruus väliin. Sjöruus. Se jälleen Rähmönen. Rähmönen pelaa vieren Blomqvistille. Rähmönen uudelleen. Blomqvist. Blomqvistin keskitys tulee maalille hyvin. Sjöruus saa pallon boksissa. Aho vastaa Sjöruus. Aho saa, kun saakin sen pois ja sitten lähtee. Virtasen laukaus. Se menee snadisti ohi ja peli säilyy edelleen. Peli säilyy edelleen 1-0. Sjöruus on ollut pirteä ensimmäisellä jaksolla. Selkeästi TPS-pelaajista se pirtein. Sjöruus lähtee ohittamaan, ei onnistu siinä. Naboju vastaa Kinnunen ja Interin rajaheitolla jatketaan. Kinnunen hieman loukkaa pakaraansa. Chelman Lehtonen, vähän vaikea pallo. Pysty pallo kohti Jakosta. Jälleen hoitaa tyylikkäästi Obilor nämä tilanteet. Toiseksi Obilor on pitänyt nuoren TPS-hyökkääjän rintataskussaan. Naboju. Manström. Manström edelleen pallon kanssa, sitten Naboju. Pikkukynät ja pallo Obilorille. Pystyy pallo kohti Duahia. Dua lähtee ampumaan ykkösestä. Laukaus epäonnistuu ja Forsmanilla ei ole hätää sen kanssa. Lehtonen saa kintuilleen Interille 8. vapaa potku. Aho. Blomqvistin kautta pallo yli, rajaheitto Interille. Pitkä pallo, jonka Obilor puskee Nyman ja Nyman takas Obilorille. Manström, Nyman suoraan Koljoselle. Koljonen avaa Blomqvistille, Manström rikkoo, TPS vapa potku.
Rähmönen Virtanen kaksikko pallon takana. Matkaa maalin on tuommoinen 30 metriä. Ehkä 25. Virtanen ampuu suoraan ja onpa hyvä. Onpa hyvä laukaus Virtaselta. Se ei mene paljon ohi Inter-maalin. Liespuu. Aho Nymanille. Malmström. Malmströmin syöttö suoraan Blomqvistin jalkaan. Blomqvist lähtee nousuun pallon kanssa. Lehtonen roikkuu selässä ja sen jälkeen Nyman katkaisee. Lehtonen ehkä tilanteessa hieman rikkoi, Nyman ei. Pilli ei soinut, joten näillä mennään. Napa juu on paitsiossa. Koljonen Virtaselle. Nyman pienessä pystypainissa. Tässäkään ei ole virhettä erotuomariston mukaan. Rähmönen, Virtanen, että pääsee boksiin, nyt on Virtasella paikka, Virtanen tuikkaa ja tuikkaa pikkuisen takakulmasta ohi. Ei mene paljon Virtasen tuikkaus ohi, kuten uusinnasta näkee. Inter teki tuo salamamaalin ottelun alkuun, mutta sen jälkeen paremmat paikat on kyllä ollut TPS:llä. Pallohallinta on selkeästi ollut kotijoukkueella. TPS on iskenyt hyvin silloin, kun nopeasti ovat ylös lähteneet, saaneet muutaman maukkaan paikan ja sitten vielä siihen päälle tuo Virtasen vapaa potku noin 30, joka viuhui pikkuisen ohi Inter-maalin. Lehtonen menettää pallon. Nyt tulee Mettälä boksiin. Mettälä ampuu, Lehtovaara torjuu ja siellä on Obilor. Obilor on jeesaamassa. Siinä vielä tuo Mettälän laukaus, jonka Lehtovaara selvittää. Myös huonoa reagointia Jakoselta irtopalloon. Forsman. Todella vaikean syötön saa Forsman siinä Tenholta. Kaverisyöttöjä. Tenho lähtee nousuun. Mettälälle. Mettälä taustalle. Blomqvistin laukaus. On huono. Belica harhauttelee. Hyvin tulee väliin. Hyvin tulee väliin
TPS-pelaajista Koljonen. Blomqvist. Liespuu saa kimppunsa Chelmanin. Pelaa suoraan Gnabojulle. Gnabojulle Lehtonen. Tulisi Solomon Dua menossa. Solomon kerkii paitsi ennen kuin syöttö lähtee. Ja lopulta Rähmönen. Ja hänen kauttaan pallo yli rajan. Belitsa ja nyt tulee kovaa tilanteeseen. Koljonen on 9. vapaa potku Interille ensimmäisellä jaksolla. Manström Lehtoselle, sen Obilor, Aho olisi oikealla laidalla. Obilor ajautuu vähän ahtaaseen, sitten jatkaa Solmu todella hienosti ykkösellä Aholle. Aho vastaa Sjöruus, Aho ja maalipotkulla jatketaan. Pallo oli yli ennen kuin Kinnunen siihen koski. Tenho Paolo Forsmanille. 40. peliminuutti käynnistyi juuri. Käynnistyi Interin johtaessa 1-0. Ja tämä Kinnusen avaus menee suoraan kattoon. Chelman Nymanille. Nyman laitaan Belitsa. Sitten Gnabojulle Rähmönen. Kaksinkamppaus hänen kanssaan. Manström ei lähde hakemaan oikealta Joni Ahoa. Vasemman kautta yrittää Inter väkisin. Blomqvist. Sou antaa suoraan keltapaidoille. Virtanen Kinnuselle. Kinnunen lähtee nousuun. Sjöruus takaisin Kinnuselle. Kinnunen saa pidettyä pallokentässä. Sjöruus. Sjöruus toimittaa palloa maalille. Siellä on Mettälä. Siellä on myös Jukka Lehtovaara, joka vangitsee pallon. Nyt näyttää siltä, että Inter on tekemässä tauolla vaihdon. Vai tekeekö sen jo nyt? Salminen ainakin alkaa vetämään varusteita välittömästi päälle. Onko siellä sitten joku loukkaantuminen sattunut? Kyllä, Salminen siltä näyttää, että se on kentälle asti tulossa. 41 minuuttia pelattu Lehtonen. Lehtonen pistää pienet pyörähdyskikat suoraan vastustajalle. Sen jälkeen Nyman tarjoilee lonkkaansa. Virtanen menettää pallon Nymanille. Manström, Aho. Aho nostaa kohti Duahia. Forsman tulee ulos maaliltaan.
Forsman selvittää tilanteen. Sekä Kinnunen, Blomqvist, jälleen Kinnunen. Inter painaa päälle. Ja tuossa vieressä tosissaan Salminen venyttelee sen näköisen, että hän tulee aivan juuri sisään. Gnabry vastaa Rähmönen. Gnabry step overit palle. Tulee takaisin Gnabrylle ja onpa ihan kohtalaisen hyvä yritys myös Interiltä. Ja Gnabry Lehtonen kaksikko pelaavat pienen seinään, jonka jälkeen Gnabry ampuu ja pallo yli maalin. Liespuu, pallo pystyyn, se menee. Ei mene yli rajojen. Ja nyt se Kinnunen loukkaa pikkuisen. Ja samalla sitten Inter ottaa tuon vaihdon. Henri Lehtonen ulos ja Salminen sisään. Liaron pallon kasvattaja Juha Hyssälän futiskoulusta. Kapteenia ilmeisesti vai säästellään. 43. peliminuuttia. Henri Lehtonen jättää kentälle tilalle Juho Salminen. Obilor kaksin kamppailussa Sjöruusin kanssa. Siitä Interille 10. vapaapotku ensimmäiselle puoliajalle. Obilor pitkä avaus kohti juuri kentälle tulta Salmista. Salminen saa pelattua Chelmanille. Chelmanin syöttö suoraan TPS-pelaajalle, joka tuossa tilanteessa oli Koljonen. Mettälä Virtaselle. Virtanen nostaa Kinnuselle laitaan. Jälleen Virtanen. Virtanen pääsee ajamaan boksiin, pelaa viereen Blomqvistille. Blomqvist ampuu päin soutaa. Aho saa pidettyä pallon kentällä ja näin ensimmäinen puoliaika päättyy. Se päättyy Interin johtaessa 1-0 Benjamin Chelmanin maalilla. Nyt lähdetään viettämään noin vartin taukoa ja sen jälkeen tullaan takaisin ääneen.
Oikein vaan mainiota perjantai jatkoa taas kaikille. Tervetuloa Inter TV:n taidolle seuraamaan Turun halliderby, jossa vastakkain on FC Inter sekä Turun palloseura. Ensimmäisen jakson jälkeen tilanne on se, että Inter johtaa 1-0 Benjamin Chelmanin maalilla. Kumpikaan joukkue ei tee taululla vaihtoja. Inter vaihtoi ensimmäisellä jaksolla Henri Lehtosen pois ja hänen tilalleen tuli Juho Salminen. Välittömästi Mettälä katkaisee, pelaa Virtaselle. Virtanen pelaa todella upean syöttöyrityksen, jonka Lehtovaara käy poimassa. Siinä on todella hyvä ajatus Jani Virtaselta pelata Sjöruusille. Malmström alas Soulle. Belica heittää Gnabry. Malmström menee vähän onnellakin ohi. Nyt pelaa hienon pallon Duahille, mutta Duah on paitsiossa. Ensimmäisellä jaksolla Interillä oli 10 vapaa potkua, TPS:llä 5. Yksi noista Tepsin vapareista oli tuo Virtasen huikea laukaus, joka meinasi mennä sisään. Se ei paljoa mennyt ohi maaliin. Nyt Malmström. Kovassa kamppailussa Gnabry ja Tenho, jälleen Malmström. Mettälä katkaisee, Rähmönen. Belica. Tenho välissä. Palloa maalille, Lehtovaara tulee Käsinen väliin. Aho pelaa Duahille, nyt siellä kolahtaa todella kovaa Kinnunen ja Aho kaksin kamppailussa. Toisen jakson ensimmäinen vapaapotku tulee FC Interille. Palloa maalille, TPS selvittää Nyman suoraan päin TPS-pelaajaa. Aho antaa pallon mennä yli rajan. Gnabry harauttelee, sitten pelaa pallon Chelmanille. Chelman, joka toistaiseksi on vastannut ottelun ainoasta maalista. Chelman keskittää. TPS-toppari Tenho selvittää helposti. Mettälä pallo alas Rähmyselle. Sou katkoon. Sitten Blomqvist Koljoselle viereen. Tuon TPS:llä paikka lähteä iskuun. Vasemmalta tullaan, Sjöruus. Sjöruus edelleen tulee boksiin.
taakse. Nyt lähtee todella tulinen laukaus. Se kolahtaa ylärimaan. Tilanne jatkuu edelleen Rähmönen. TPS:llä on paikka, mutta tällä kertaa Inter selvittää ainakin hetkellisesti. Belitsa menee nurin ja siitä vapaa potku. Ja nyt käydään katsomassa uusintana tuo, sori, meikäläinen on kuvissa hetke. Tässä vielä tuo todella hyvä Koljosen laukaus. Nyt puolestaan Salminen rikkoo. TPS on ollut selkeästi ottelussa kuskin paikalla ekan 20 jälkeen. Ensimmäisellä 20 Inter teki tarvittavat tuon yhden maalin ja sen jälkeen oikeastaan ollut vastaanottavana osapuolena. On vain ajan kysymys, milloin he lähtää. Jos matsi tämmöisenä jatkuu, Kinnunen keskelle, Belitsa päineen välissä. Liespuu, Blomqvist kierrättää alas Tenholle, Tenho, Virtanen takaisin Tenholle. Virtanen. Tällä kertaa Virtasen syöttö on osoitteeton. Show laitaan Salmiselle. Salminen. Jelman taistelee pallon Interille. Sitten pelataan laitaan Salmiselle. Gnaboyu. Hänen syöttönsä suoraan TPS-pelaajaan. Sitten Kinnunen. Ei osu kattoon pallo, vaikka kova on yritys. Metrin verran jäi tyhjää. Gnaboyu vastaan Blomqvist. Nyman. Show lähtee suojaamaan. Maalipotkulla jatketaan, vaikka TPS vaatiikin siitä kulmaa. TPS valmistelee vaihtoa. Tenho Forsmanille, Rähmönen, rauha saa TPS:kin pelata, Interin pressi on todella näennäistä. Jälleen on viimeiset ratkaisut huonoja boksissa. 55 minuuttia kohta täynnä. TPS painaa päälle ja hakee tuota tasoitusmaalia. Jelman
Salmisen syöttö Solomon Duahille on luokaton. Virtanen hienosti pyöräyttää itsensä vapaaksi, lähtee hakemaan syötöllä. Mettälä, Ekson, Belitsa on välissä. Palloa boksiin, nyt on hieno tilanne, mutta tämän Lehtovaara selvittää. Hieno paikka oli Tepsillä tulla tasoihin. Dua pyörähtää irti laitaan Aholle. TPS pyytää seuraavasta vaihtoa. Salminen ei saa pidettyä palloa kentällä. Maalipotkulla jatketaan ja TPS vaihtaa. Kentälle tulee Montola. Sikäli mikäli pelipaidassa lukee oikea nimi. Tapa, onko oikea nimi? Kyllä, kiitos. Virtanen vaihtoon, Tepsin parhaita pelaajia tänään. Säästellään ilmeisesti Virtastakin Tamun kaatoon sunnuntaille. Nyt tulee muuten kyllä semmonen niitti, että Uusinnan perusteella Jestraniuksella on väärän värinen lappu kädessä. Ihan selvä, kun katsoo Uusinna. No en siis, vaikka nyt keskustellaan tässä... Hyrynen on sitä mieltä, että ei ole. Äänet menee nyt sitten 2-1, koska kaksi Tepsin penkillä on sitä mieltä, että ei ollut punainen, ja mä olen sitä mieltä, että on. Niin mä hävisin ilmeisesti väittelyn, mutta toisaalta se on aivan sama kuin Jesse Santo Keltaisen. Mutta kyllä silloin, kun tullaan molemmat polvet lukossa, jalkapojat edellä, niin ei. Se on IBn säännösten mukaan punainen kortti silloin, mutta onneksi harjoitusmatsissa ei tullut pahempaa loukkaantumista ja peli jatkuu. Molemmat pelaa yhdellä toista, niin se on ihan positiivista. Sou. Viereen Belitsalle. Belitsa. Salminen. Malmström. Joutuu pelaamaan TPS:n hyvän prässin ansiosta. Pallon aina maalivahti Lehtovaaralle asti. Salminen. Hienosti pelaa Koljonen nyt tuossa TPS:n keskentän keskustassa. Oikealta Rähmönen. Rähmönen ei pääse ohi Belitsasta. Pallo pysyy kentällä. Nyman. Hienosti tulee Miro Tenho. Kovaa tilanteeseen saa pallon pidettyä Tepsillä. Ja Dua pyytää vaihtoa. Jelman. Gnaboju. Tulee Inter puolesta. Gnaboju oikealta. Lähtee ohittamaan Kinnusta. Kinnunen pysyy hyvin lähellä ja lopulta sitten Kinnunen nurin. Ja jatketaan maalipotkulla. Inter valmistelee tuplavaihtoa. Toisessa päässä Montolalla on paikka. Montola ampuu Souvon tiellä. Thank you.
Mettälä taistelee pallosta, pelaa sen Blomqvistille, Blomqvist laitaan, Kinnunen. Sherus takaisin Kinnuselle. Kinnusellakin on paljon hyviä nousuja tänään. Pelaa takaisin, on todella hyvä tilanne, mutta Sou on tiellä ja TPS:n kulmapotku. Se on Tepsin ensimmäinen kulma koko ottelussa. Tunti täyttyy juuri ja viimeinen puoli tuntia, 40 minuuttia on menty kyllä täysin TPS:n komennossa, joskin Inter johtaa 1-0 ottelua. Rähmösen kulma tulee todella korkeana. Ei saa pidettyä Jakonesta kentällä. Knaboju ei saa pidettyä palloa Interillä. Vaatii vapaa potkua, sitä ei Jesranius anna. Ja nyt sitten Inter suorittaa vaihdon. Maastren pois ja Kennerin Wanganga kehiin. Paluumuuttaja Turkuun. Inter tekee tuplavaihdon itse asiassa. Sebastian Maastren pois, Kik Naboju pois kentälle. Kennerin Wanganga. Ja Philip Njoku. Kennedy välittömästi pallossa kiinni. Ja kulmapotkuksi menee tilanne lopulta. Joku tulee tuohon keskentän pohjalle, Kennedy kymppipaikalle. Vaikka itse epäilin, että Solmu olisi tullut pois, niin siellä tuleekin Knaboju ja Maanström. Sou pääsee puskemaan palloja elämään TPS-boksiin. Obilor jättää Aholle. Aho keskittää ensimmäisen TPS-pelaajan. Belica pallo alas maalivahti Lehtovaaralle. TPS prässää kovaa. Maanström, ei Maanström, vaan tietystikin Chelman. Chelman oli tilanteessa paitsi, jossa se jää huomaamatta avustavilta. Belica ykkösellä jatkaa Kennedy kohti Solomon Duahia. Duahe ei aivan ehdi palloa, vaan Miro Tenho katkoon. Salminen. Sitten Belica puolen vaihto Joni Aholle. Ahon pudotus. Salminen lähtee heittämään laitaa kohti Solmu Duahille. Solmu kerkee siihen ensimmäisenä Rähmönen. Solmu vie Rähmösen kassalle. Sitten Nyman. Joku.
takaisin Nymanille ja Nyman sitten puolestaan Obilorille. Albon Ferrati valmistautuu tulemaan kentälle. Aho keskittää pallon maalille. Siellä juoksee Inter-pelaaja ohi tilanteesta ja joukkueelle kolmas kulmapotku, toinen tällä jaksolla. Ja kyllä nyt solmu sieltä pois tulee, Alban Ferrati on menossa sisään. Liespuu nousee korkeammalle, sitä lähtee Duahin laukaus suoraan päin jakosta. Cherus ei saa pidettyä palloa kentällä. Aho hienosti pelaa pallon Soulle. Sitten Kennedy. Kennedy syöttää, Chelmanilla on paikka, Chelman syöttää keskelle ja siinä on todella hyvä tilanne. Todella hyvä tilanne Interillä lisätä johtoaan. TPS-puolustajat pitävät Salmisen niin hyvin pihdeissään, että pelkästään kulmapotku. Ahon kulmapotku pysähtyi jälleen TPS-pelaajiin. Nyman nostaa korkean kohti Salmista. Salminen pudottaa viereen Joku. Joku, hänen laukauksensa on ponneton. Ja nyt on Alban Ferrati valmiina tulemaan sisään. Liespuu. Tenho vieren Blomqvistille. Blomqvist hakee laidasta Rähmöstä. Syöttö on huono ja Inter pääsee vaihtamaan. Kentältä ulos. Solomon Duahia kentälle. Alban Ferrati. Myös Ferrati on edustanut TPS-urallaan. Voitti TPS-riveissä S-pronssia. Rajamäen Markon valmennuskaudella. Hienosti haetaan laidasta Rähmöstä. Hieno ajatus, syöttö huono. TPS valmistelee kahta vaihtoa. Tupla vaihto on tulossa aivan juuri. Näin, Peltola tulee kehiin, Mettälä ulos, myös Koljonen ulos. Ja Läpinen ja Peltola Tepsille sisään. Ja Läpinen välittömästi Ferratin kimpussa. Onnistuu prässäämään Tepsille rajaheiton hyökkäysalueelta. Obilor purkaa, ykkösellä tiputtaa Kennedy, Salminen, Aho. Aho pystyy kohti Chelmania, Liespuu laittaa pallon yli.
Vanganga lähtee ohittamaan. Ei onnistu siinä ja sitten tulee mielenkiintoinen ratkaisu. Läpiseltä ja jatketaan Interin kunnon potkulla. Jälleen kulmalipula Joni Aho. Ahon keskitys, se tulee kaikkien ohi. Show lähtee ampumaan kaukaa. Lähteepä hyvin Shown pommi. Menee ohi maalin. Siinä vielä uusintana tuo Shown yritys. Läpinen ja Show kaksin kamppailussa. Liespuu. Seru saa kaivettua pallon Tepsille Kinnunen. Kinnunen puolestaan häviää kaksinkamppailun. Njokulle pallo yli rajaan ja TPS rajaheitto. 72 minuuttia täyttyy tuota pikaa. Inter johtaessa edelleen 1-0. Sherwood. Keskellä ja sitten todella luokaton laukaus Montolalta. Välitön palaute huoltajalta. Pallo leijaa suoraan yli rajan. Ja Rähmönen heittämään rajaheittoa. Alakautta lähtee TPS. Knabojou. Ferati. Kohti Chelmania, Tenho välissä, Liespuu antaa Blomqvistille, Blomqvist läpineen. Rähmönen, Belitsa välissä. Ja Läpinen Belitsa kaksinkamppailussa, Läpinen rikkoo. Ja Interille vapaa potku. Pallo menee suoraan yli Tenhon. Sitten sitä kamppaillaan Rähmösen kanssa. Rähmönen pelaa yli rajan. Vanganga. Ja yrittää vielä Ferati tulla jeesaamaan, mutta ei siitä tullut valmista, kunnes Belitsa katkaisee. Nyt Ferati ei pääse ohi Rähmöseestä. Rähmösen syöttö Forsmanille ja rajaheitto Inter, samassa ajassa TPS vaihtaa. Hyvän ensimmäisen jakson pelannut Sherus ulos ja Friber sisään. Sherus pelasi vallan hyvän ensimmäisen puolikkaan. Hän oli yksi paikkakin tuossa tilanteessa. Aikailu ajoitti sen, että Son pääsi väliin. Nyman. Obilor pistää laitaan osoitteettomaan syötön.
Kiidun heittää Liespuulle. Tenho on syöttö. Tenho on syöttö menee suoraan TPS:n valokuvaajalle. Belica. Sen Chelmanin tiputus, se menee puolestaan rajasta yli myöskin. Ferati, Lävinen roikkuu Feratissa. Ferati yrittää lähteä ohittamaan, ei onnistu. Rähmönen. Jälleen TPS-kapteeni nyt lähdetään heittämään pitkää avausta. Anka Jukka Lehtovaara hakee näppeihinsä. Vartivella verran jäljellä varsinaista peliaikaa. Interin 1-0 johdossa mennään. Rähmönen alas Forsmanille. Lehtovaara Show pallottelevat keskenään Interin puolustusalueella. TPS prässää korkealta, Show lähtee tavoittelemaan Salmista. Tenho. Vieden Blomqvistille. Blomqvist. Sitten tulee Sou hienosti tilanteeseen. Pelaa pallon Kennedylle. Kennedy on vanga. Kennedyn syöttö Chelmanille. Chelman nyt on paikka pelaa taakse. Soule Sou pistää pallon pussukkaan ja Inter siirtyy 2-0 johtoon. Se oli tyylikkäästi pelattu tilanne. Ensinnäkin Sou pelaa Mangangalle, sen jälkeen karkaa sitten laidalta Kennedy, syöttää Chelmanille. Chelman, kun ei saa itse kunnon maalipaikkaa, hän pelaa taustalta nousseelle topparille. Ja näin Inter-topparit näyttävät kärkipelaajille, miten maaleja tehdään. Loistava esityä kyllä sekä Kennedy Mangangalta että Chelmanilta. Ihmeitä ei Inter ole tänään esittänyt, mutta kaksi maalia he ovat tehneet. Se on kaksi enemmän kuin niskan päällä ollut paikallisvastustaja ja näin ollen johtava ottelua. Chelman, Kennedy, Manganga.
Obilor, Ferati puskee selällään, sitten Chelman, Ferati yrittää jatkaa ykkösellä, Rähmönen välissä, Nyman. Tämä näyttää enemmän huonolaatuiselta futistennikseltä hetkittäin. Jakonen ristää pallon. Nyt tulee TPS oikealta. Rähmönen suoraan Soun jalkaan. Sou puolestaan suoraan Blomqvistille. Blomqvist lähtee ampumaan kaukaa. Ampuu myös kauas. Mitä? Joo. TNH. Yhdeksän minuuttia jäljellä. Teno pelaa Blomqvistille. Inter puolustaa kurinalaisesti ja nyt ei pääse oikein pääse edes paikoille. Näin kuin sanoin, niin heti Kinnunen lähtee toimittamaan omaa sooloansa. Saa uudelleen pallon itselleen seinän jälkeen. Kinnunen tulee boksiin. Laitaan sieltä keskityspalloa. Ferati selvittää läpineen. Läpineen edelleen pallon kanssa. Yhdellä kosketuksella haetaan Rähmöstä. Ja lopulta Interin rajaheitto. Obilor lähtee arauttelemaan. Montola joutuu rikkomaan Obiloria. Tosin pelissä menossa vasemmalla laidalla. Lehtovaara päättää heittää meikäläiselle sen suoraan ja sitten meneekin Tepsi jo toiseen päähän. Läpinen. Belitsa. Ferati pitää pallon kentällä Rähmönen välissä. Ferratin avaus Kinnuselle. Liespuu näkee vasemmalla olevan Kinnusen. Takaisin Liespuulle.
sitten Tenho. Tenholla pallo polttelee vähän jaloissa, mutta Interillä ei ole prässiä, joten hän kerkeää tilanteen selvittämään. Blomqvist Liespoolle. Rähmönen oikealla aivan yksin. Tenho lähtee nousuun. Sitten pelataan seinä kolmannelle Rähmöselle kohti laitaa. Pallo pomppii yli rajan ja Inter maalipotku. Salminen, Puri ehtii pelaa Chelmanille, Chelman on paitsiossa. Vasemmalta tulee pallo seuraa. Kinnunen. Läpiselle. Läpinen lähtee laukomaan laukoa yli Intermaalin. Tuon 2-0 maalin jälkeen Inter on totaalisesti jäädyttänyt pelin. Eikä TPS ole päässyt enää paikoille. Liespoo viereen Blomqvistille. Aho katkossa, Njoku, Chelman. Chelman ei saa pidettyä palloa Interillä. Liespoo pelaa alas maalivahti Forsmanille. Vaikea pallo Tenholle. Tenho selvittää sen tyylikkäästi. Nyt Vanganga antaa prässin Blomqvistille. Blomqvist pyörähtelee vapaaksi. Pelaa Läpiselle. Läpisen syöttö suoraan päin soutaa. Jälleen Blomqvist. Montola Kinnuselle. Montola toimittaa palloa boksiin, mutta se polttelee jaloissa sen verran paljon, että Filip Njoku lopulta kaivaa sen Interille. Aho Njokulle. Nyt pelataan pikkusen rohkeaa jo Interin puolesta. TPS-rajaheitto. Läpinen. Obilor lähtee harhauttelemaan. Lopulta Obilor kalastaa siitä rajaheiton. Peratti olisi vasemmalla aivan vapaana. Viitti löi Aholle aluksi, että syöt tänne. Aho pistää Chelmanille. Chelman saa pidettyä pallon hienosti itsellään. Sitten tulee Kinnuselta. Turhautuminen ja kaataa nuoren tammisaarelaisen. Karjaalaisen. Tammisaari ja Karjaa, Raasepo, Riemo, molemmat. Mutta Karjalta on siis kotoisin
kotoisin tämä nuorukainen. Rähmönen. Ja näin, ottelu päättyy tasan 90 minuuttiin. Ottelu päättyy lopulta Interin 2-0 voittoon. Oikein paljon kiitoksia kaikille seurasta Inter TV:n taajuudella ja oikein mahtavaa viikonloppua kaikille tasapuolisesti.